Tauriainen on vitun leskiakka. Jos saisin voisin sen tappaa. Jos tauriainen vieraisen koko maailman räjähtää, eikä kukaan siitä voi selvitä. Tauriainen painaa 1 000 000 kiloa, mutta silti voi viedä lihoa. Tauriainen on myös tyhmä, ja sen maha on vitun iso, eikä se tuu ikinä saa kyrpää. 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 Tauriainen vittu leskiakka. Jos saisin voisin se tappaa. Jos tauriainen vieraisen koko maailma räjähtää, eikä kukaan siitä voi selvitä. Tauriainen painaa 1 000 000 kiloa, mutta silti voi vielä lihoa. Tauriainen on myös tyhmä, ja se maha on vittu iso, eikä se tuu ikinä saa kyrpää. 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 Eikä se tuu ikinä saa kyrpää.